paperwork. Worse every year. You know, I chew up more pencils. Too much, too much. There's gotta be an answer. Ja siinä taas tämän meidän typerän tunnusmusiikin saattelemana pakko kaikille toivottaa sydämellisesti tervetuloa Jean Mancinin podcastin pariin. Niin kuin aina olen sanonut, minun nimeni on Jean ja niin kuin kaikki varmasti jo tähän mennessä tietävät, mukana on aina herra Mancini. Ai, take cool. Nyt on pakko sanoa, että meillä on ollut aika monta kertaa putkeen tässä viime aikoina näyttelijöitä, teatterialan ihmisiä, mikä on ollut oikein kiva. Mutta jotta se ei olisi pelkästään tätä samaa, niin nyt rakkaat kuulijat, eli isoäiti Inkeri, niin pääsitte kuulemaan muutakin. Haluatko kertoa, että kuka on tämän kerran vieraan? Rakastettu ja ehkä sitäkin enemmän vihattu Päivi Räsänen, eli kristillisdemokraattien entinen puheenjohtaja, kansanedustaja, joka on nyt suututtanut homot ja kaikki muutkin seksuaalivähemmistöt varmaan, ja on myös niin kuin meritoitunut tälleen abortin vastustajana ja lääkäri ja kansanedustaja jo vuodesta 1995. Merkittävä vuosi. Kyllä. Rauman lukko, leijonat, jama. Te tiedätte, jotka olette kuunnellut. Mutta niin, Päivi Räsänen on nyt itse asiassa viime aikoinakin ollut huulilla tästä Raija Toiviais-jutusta, eli kiihotuksesta kansanryhmää vastaan. Joo. Hänellähän on siis tällä hetkellä menossa tällainen oikeuskeisi kiihotuksesta kansanryhmää vastaan. Ja sehän koostuu kolmesta eri asiakokonaisuudesta. Että ei ihan vaan, että ei nyt niin kuin päästettäisi liian helpolla, niin laitetaan nyt sitten kolme tällaista niin kuin syytettä samaan pakettiin. Ja yksi näistä on vielä mielenkiintoinen, että se on juontaa juurensa vuoteen 2004. Ja sinä vuonna julkaistuun Päivi Räsäsen pamflettiin nimeltä Mieheksi ja naiseksi hän meidät loi. Ja koska tietenkin tuossa laissa kiihotuksesta kansanryhmää vastaan, niin siinähän jotenkin muotoillaan se asia näin, että se ei vanhene se rikos niin kauan, kun se on jossain saatavilla se teksti tai muu, missä tämä kiihotus on tapahtunut. No tästähän tulee se ongelma, että internetistähän mikään ei katoa lopullisesti. Ihan sama, että onko kulunut sitten kuinka monta vuotta, niin pystytään kaivamaan esille ja siitä lyömään sitten tonne leivättömän pöydän ääreen. Mielenkiintoinen keissi. Joo, Räsänen on kyllä kaikkinensa hyvin niin kuin ristiriitainen, ja niin kuin, että toisille niin kuin terroristi on toisille vapaustaistelija, niin sopii ehkä jollain tavalla häneen mun mielestä, että häntä on nyt niin kuin viimeiset 10 vuotta, jos miettii 11 vuotta lähtien tästä A2:n homoillasta 2010, niin sen illan myötä hän niin kuin valtaisesti ihmisiä erosi kirkosta lähinnä just sen takia, miten esimerkiksi silloin puolueensa puheenjohtaja Räsänen sitten sanoi, niin kuin mitä mieltä hän oli homojen avioliittoaikeista, koska silloinhan vasta oltiin niin kuin tekemässä tätä kansalaisaloitetta. Kyllä. Ja yleensäkin näistä homojen adoptiojutusta ja monista muista asioista liittyen seksuaalivähemmistöryhmiin. Niin sen jälkeen tuntuu, että hän on kyllä syytetty ja lyöty joka asiasta. Ja kyllä varmasti hän on niin, monella tapaa niin kuin monien mielestä tehnytkin parhaansa, jotta hän on niin kuin joutunut sellaiseen liekaan. Mutta siltikin mä jotenkin tunnen aina vähän sääliä tai sellaista niin kuin ihmistä kohtaa, jota hirveästi lyödään. Niin mä ainakin haluan niin kuin kuulla jotenkin Räsäsenkin mielipiteitä tästä. Ja onhan toi... Tämä on ehkä laajempikin keskustelun aihe, kun miettii, että 2004 vuoden kirjoituksista, niin nyt nostetaan sitten kohu, että niin kuin, kyllä niin kuin historian mokista voidaan niin kuin oppia asioita, mutta en mä tiedä, niin kuin saako niin kuin tehtyä asioita tekemättömäksi. Että toivotaan, että sellaista aikakonetta ei synny, koska sit voi sapahtua hirveet. Niin paljon kuin se ärsyttääkin aina näissä jutuissa, niin silti varmaan paikallaan nyt tässä heti alkuun pestä omat kädet siitä, että olen tainnut joskus ennenkin sanoa, että minullahan ei ole minkäännäköistä uskonnollista vakaumusta. Se oli se Simo Rantalaisjakso, missä hän vähän niin kuin tivasi meiltä vastauksia, että kun hän on muslimi, niin mitä te sitoutte? Mikä sä sitoot? Hän kysyi multa. En mä tiedä. Nostin kädet pystyyn, että onko mä agnostikko vai uskoisin tällaiseen deismiin, jossa Jumala on luonut tämän maailman, mutta syystä
joita ei mainita, niin hän on jättänyt tämän meidät oman onnen nojaan. Se kuulostaa taiteelliselta ja käy järkeen, kun miettii. Tom Schäber sanoi, että tämä on ihan sekoboltsiksi tämä touhu. Ja minulla ei ainakaan ole niin kuin mitään ketään ihmistä vasta ja kaikkia pitäisi kohdella tasa-arvoisesti ja kaikilla pitäisi olla samanlaiset mahdollisuudet ja niin poispäin ja niin poispäin. Mutta mikäli minulla vaikka joku tällainen uskonnollinen vakaumus olisi, niin kyllä mä odottaisin sitten, että sitä kunnioitettaisiin, koska kaikki odottaa minulta myöskin sitä, että minä kunnioitan muiden ihmisten uskonnollisia vakaumuksia. Ja jotenkin tässä Päivi Räsäs-keississä tuntuu niin kuin hassulta se, että me eletään sellaisessa yhteiskunnassa, missä kaikki pitää suvaita paitsi tällaiseen niin kuin kristilliseen vakaumukseen uskovat ihmiset. Katsotaan, mitä Päivi Räsänen kertoo. Käydään vähän läpi hänen uraansa. Hän on niin kuin tehnyt aika mittavan uran. Hän on lääkäriksi opiskellut nuorena. Ihan kiinnostavaa, että miksei jäänyt sitten sille tielle. Ja jossain kohtaa taisi olla Iltalehden 60-vuotishaastattelu. Käydään varmaan sitäkin vähän tuossa haastattelussa läpi. Niin hän kertoi, että lääketiede vahvisti hänen uskoaan. Niin se on jotenkin ihan mielenkiintoinen, kun tiede yleensä niin kuin pyrkii selittämään tällaisia. Että ikään kuin, että sä et voi selittää sitä jollain tällaisella maallisuuden ulkopuolisella asialla, niin tämä on hauska ristiriita tai jännä ristiriita. Kyllä, ehdottomasti sitä kysytään. Kerro nyt mulle kuitenkin tässä, kun säkin oot perheraamattua lukenut ja mäkin oon saanut sellaisen tapakristillisen kasvatuksen. Ainakin kuka on lasten kuvaraamattua olen selailu. Kuka on raamatun lempihenkilö sulla? Ai hitsit. Onko se Lootin vaimo vai? Se mikä se oli se yksi kaveri, se Joona. Joona. Ah, Joona, joka oli siellä valavatsassa. Joo, sitähän on käytetty monessa tällaisessa popkulttuurin, vaikka elokuvissa ja monissa muissa tällaisissa teoksissa sellaisena allegoriana. Niin, tai teemana sille, että pelastetaan isä valan vatsassa. Pinokkiossa muun muassa oli tätä käytetty, että mennään syvyyteen ja käydään hakemassa sieltä se, mitä arvostaa. Mutta kerro nyt ihmeessä, että mikä on oma näkemyksesi Raamatun henkilöistä, miten laittaisit ne järjestykseen. En mä ala niitä enempää järjestykseen, mutta mä luulen, että se on ehkä jotenkin, kun miettii jotain lapsena luettua tai katsottua, niin se voisi olla ehkä David, joka Skidi voitti Goliatin. Niin, Lingolla. Lingolla voitti Goliatin, iso kaveri. Ja filistialaiset hävisi sitten sen takia, se oli symboli. Mm. Mutta Davidhan sitten vei parhaan sotapäällikkönsä niin vaimon, niin se ei ollut reilu temppu. Te rakastatte näitä pitkiä alustuksia, te saitte pitkän alustuksen. Nyt te janoatte näitä. Jos Ile Uusivuori kuuntelee, niin hän janoaa pitkiä alustuksia, lyhyitä lopetuksia. Otetaan soitto Päivi Räsäsen. Näin tehdään. Päivi Räsänen, 7 kauden kansanedustaja. Pakko kysyä heti alkuun, että kuinka voit tänään? No kiitos, oikein hyvin voin tänään. Tässä on ollut ihan mukava päivä. Mä oon itse asiassa tällä hetkellä mökillä järven rannalla, katselen parhaillaan järven pintaa ja äsken kävin uimassa. Ja tässä oli yksi meidän lapsi perheineen käymästä, että ihan mukava oli. No niin, kysynpä tästä koronaviruksesta, että miten Päivi Räsänen, sinulla on tämä koronavuosi tai viimeiset 1,5 vuotta mennyt? No kyllä se on muuttanut tätä käytännön arkea ihan aika paljonkin nimenomaan eduskuntatyön näkökulmasta, eli on paljon tullut erilaisia etätoimintoja, etäkokouksia, ihan valiokuntien kokouksia myötä, ja eduskuntahan hiljeni valtavan paljon, kun sieltäkin suurin osa virkamiehistä ja avustajista on ollut etätöissä, ja kaikenlaiset matkat tietysti on jäänyt pois niin kotimaassa kuin ulkomaille. Mutta olen tietysti kiitollinen siitä, että itse ja koko mun lähiperheeni on ainakin tähän saakka säilynyt terveenä. Olen rokotuksetkin saanut, molemmat rokotukset, että sillä tavalla on. Mutta kyllä moni ystävä ja ystävä
perheet ovat koronaan sairastuneet. Ja tälläkin hetkellä yksi läheinen ystävä perheensä kanssa sairastaa koronaa ja aika vielä voimakas oireista koronatautia. Että okei, no toivotaan, että hän siitä paranee pikaisesti. Niinpä. Mutta onko tämä korona nyt kaikkinensa muuttanut jollain tavalla sinun ajattelua? No, en mä tiedä, onko se niin kuin ajattelua lopulta muuttanut. Että totta kai korona varmasti on niin kuin tavallaan nostanut tietoisuutta siitä, miten haavoittuva ihminen ja koko ihmiskunta on, että niin kuin jotkut tämmöiset kulkutaudit eivät ole pelkkää niin kuin menneisyyttä ja historiaa, vaan meillä voi olla niitä jatkossa, ja ei lääketiede, itse kun on lääkäri ja toki tiedän sen, että lääketiede muutenkaan ei pysty kuin vain osaan sairauksista vastaamaan, mutta tässäkin nyt oli jonkinlainen viive ennen kuin näitä rokotteita saatiin kehitettyä, että ehkä se korona tuo sitä niin kuin tietoisuutta tästä niin kuin elämän epävarmuudesta. Toisaalta ajattelen, että myös semmoista tietynlaista yhteisvastuullisuutta, että niin kuin sillä, miten itse käyttäydyn, niin sillä on merkitystä muiden hyvinvoinnin kannalta, että puhutaanpa sitten turvaetäisyyksistä tai rokotuksista tai maskien käyttämisestä. Niin. Sitten jos hypätään vähän muistelemaan tuonne niin kuin historian takamaille, lähdetään ihan alusta, eli olet kotoisin Joutsenosta, Konnunsuolta, näin olen antanut itseni ymmärtää, ja Joutsenohan on tällainen pieni kylä siinä, pieni ja idyllinen voisi sanoa, siinä Lappeenrannan ja Imatran välissä, ja se kuuluu nykyisin Lappeenrantaan, mutta miten muistelet tätä lapsuutesi Joutsenoa? No, mulle Joutseno on merkinnyt ennen muuta Konnunsuon vankilayhteisöä. Eli Konnunsuo on sitten semmoinen pieni kylä 12 kilometriä Joutsenon kirkonkylältä ja siellä vietin lapsuuteni itse asiassa noin 3-vuotiaasta lähtien. Mä oon varsinaisesti syntynyt Sonkajärvellä ja sielläkin varhaisimmat ajat elämästäni asunut vankilan kupeessa eli Sukevan keskusvankilan vieressä sitten sieltä. Seuraava vankila olikin Huittisten varavankila ja sen jälkeen siirryttiin sinne Konnunsuon keskusvankilan viereen asumaan. No tietysti sitten Joutsenosta on muistoja siitä lähtien, kun lähdin oppikouluun. Et mä oon vielä sitä ikäpolvea, että olen käynyt kansakoulun ja pyrkinyt kansakoulun 4. luokan jälkeen oppikouluun, joka oli yksityiskoulu. Ja siellä Joutsenossa ja siellä sitten aina linja-autolla kirkonkylällä kävin sitä koulua. Että todellakin Joutseno oli semmoinen pieni reilun 10 000 asukkaan kunta siihen aikaan. Ja paljon semmoista maalaismaista kylämaisemaa kirkonkylän ympärille. Kyllä. Pysytään vielä sen verran tässä Konnunsuon ajassa tai Joutsenon ajassa, niin Iltalehden 60-vuotishaastattelussa kerroit tulleesi uskoon niin 5-vuotiaana, niin muistatko tämän kokemuksen tai hetken tarkalleen? No joo, se on tietysti vähän vaikea sanoa niin kuin se varsinainen uskoontulohetki, mutta siis mulla on hyvin vahvat muistikuvat ja muistot Konnunsuon pyhäkoulusta, jossa pyhäkoulua piti kaksi tällaista uskovaa miestä. Toinen oli tämmöinen sikalanhoitaja ja toinen sitten vanginvartija. Ja mä muistan, että ihan jo pienenä tyttönä siellä heidän johdollaan rukoilin, että Jeesus tulisi mun elämään, antaisi synnit anteeksi ja ottaisi omakseen. Ja muistan myös sen, että oli niin kuin valtavan suuri ilo ja turvallisuus ja turvallinen tunne siitä niin kuin kokemuksesta. Ja mä itse uskon niin, että Jeesus kuuli nämä pienen tytön rukoukset ja hän on pitänyt minusta huolta. Vaikka sitten tässä elämässä on ollut kyllä
ja varsinkin nuoruusvuosina oli monenlaisia irtiottoja itselläni, mutta Jumala on ollut uskollinen kuitenkin kaikkien näiden vuosien läpi ja niin kuin vaikuttanut mun sydämessä, niin kuin uskon näin Pyhän Hengen kautta, niin tämän uskon Jeesukseen, siis siihen, että Jeesus on todella kuollut ristillä meidän syntien puolesta, että hän on noussut ylös, hän on elävä ja hän vaikuttaa tänäkin päivänä. Että tämä on niin kuin se jollain tavalla se uskon ydin, mikä itselleni siellä pyhäkoulussa jo tuli ja se on kautta näiden vuosien ja vuosikymmenten säilynyt. Saako uudella tähän väliin, että millaisia nämä irtiotot oli sitten siinä nuoruusvuosina? Sanotaan, että siinä teini-iän kynnyksellä niin tuli kyllä semmoisia kyseenalaistamisia. Kyllä mä kyseenalaistin koko niin kuin tätä mun uskoa ja kristinuskoa ja raamattua. Ja mä itse asiassa olin aika kiinnostunut sillä tavalla, että mä luin erilaista kirjallisuutta, että esimerkiksi luin Maon punaisen kirjan ja siihen aikaan muuten oli tämä kommunismikin oli aika muodista ja silloin 70-luvulla, kun olin nuori ja jotkut kaverit oikein innostui tästä kommunistisesta aatteesta ja sitä mäkin niin kuin pohdin en kyllä kommunisti missään vaiheessa ollut, mutta niin kuin tämmöiset niin kuin ideologiat oli jollain tavalla semmoisia kiinnostavia ja keskusteluaiheita. Ja myös muuten luin Koranin, siis suomenkielisen version siitä. Ja kyllä mulla oli kaikenlaisia, niin kuin, oli alkoholikokeiluja jo 12-vuotiaana ensimmäisen kerran join känniin itseni, että tosin se oli kyllä puoli vahingossa, että se oli vähän sellainen jäynä, mikä me mun tyttökaverin kanssa, samanikäisen tytön kanssa tehtiin, että hänen vanhemmillaan oli kotiviiniä kellarissa, niin me tehtiin niin kuin semmoinen jäynä, että juotiin puoliksi ne kotiviinipullot ja täytettiin vedellä ja sitten lähdettiin pyöräilemään mun kotiin saunaa ja huomattiinkin, me oltiin aika lailla juovuksissa sitten yhtäkkiä ja äitini yllätti sitten, kun me oltiin molemmat saunan pukuhuoneessa niin kuin lattialla makailtiin, että en tiedä tuliko siinä ihan alkoholimyrkytys, mutta aika lähellä se varmaan oli tällaisten 12-vuotisten tyttöjen kohdalla, mutta sen jälkeenkin oli kyllä semmoista tietynlaista niin kuin irrottelua, mutta mulla kuitenkin oli koko aika tosi vahvasti niin kuin aina jollain lailla mä en vaan päässyt ikään kuin irti tästä tietynlaisesta niin kuin, Jumalan puhuttelusta tai kutsusta. Ja mulle oli oikeastaan, jos lyhyesti kerron, niin sitten 16-vuotisena niin on jäänyt mieleen sellainen tilanne, kun mä pääsiäisen aikaa katsoin tämmöisen Pasolinin Matteuksen evankeliumi-elokuvan ihan televisiosta ja se jollain lailla puhutteli siinä varsinkin nämä Jeesuksen suuhun lainetut sanat. Ja mä aloin samana iltana lukemaan raamattua, luin Matteuksen evankeliumin läpi, luin apostolien teot läpi ja tuli niinku semmoinen valtava niinku kaipaus siihen, että mä haluaisin elää sellaista elämää, niin kuin nämä varhaiset kristityt siellä apostolien teoissa kerrotusti elivät, joille niin kuin Jeesus oli ihan semmoista elävää todellisuutta. Ja siitä alkoi semmoinen tietynlainen niin kuin etsikkovaihe ja sitten on jäänyt semmoinen muisto mieleen, kun samana kesänä, sen jälkeisenä kesänä lähdin kesälukioon toiselle paikkakunnalle ja sinne tulin hyvissä ajoin niin, että mulle jäi puoli päivää aikaa. Mä menin sinne paikkakunnan puistoon kävelemään ja siellä sitten rukoilin mielessä, että jos Jeesus oot niin kuin olemassa, niin lähetä joku minua neuvomaan tai ohjeistamaan. Ja siellä sitten sattui olemaan puistossa semmoinen tyttö, jonka kanssa alettiin juttelemaan. Hän kutsui mua kotiin kahville, menin sinne ja mietin koko ajan, että onkohan tämä nyt se rukousvastaus. Ja hänellä oli raamattu siellä pöydällä ja
hän kertoo, että hän oli mielessään rukoillut, että hän haluaisi jollekin niin kuin kertoa uskostaan. Ja oikeastaan se oli semmoinen niin kuin käännekohta sitten mun niin kuin elämässä käytännössä, että sen jälkeen niin kuin sitten lähdin mukaan ihan tämmöiseen niin kuin seurakunnan toimintaan. Ja se sinetöi sitten niin kuin tämän? No se oli semmoinen eräänlainen käännekohta mun elämässä, että siinä oli niin kuin semmoinen muutaman vuoden sellainen kyseenalaistamis-etsintävaihe ja tietyllä lailla niin kuin kaikenlaista kokeilua. Ei nyt mitään huumekokeiluja. Ei huumeita, vaikka niitäkin kyllä siihenkin aikaan 70-luvulla liikkuu kyllä nuorten piirissä. Varmasti. Joo. Hei, kysyn tähän väliin nyt, kun vielä muistan, ennen kuin soitettiin tai otettiin soittoa sinulle päin, niin tämän Jeanin kanssa tässä käytiin läpi, että mitkä on niin kuin omat suosikkihahmot Raamatusta, tai lempihahmot, jos näin voi sanoa. Jeanilla se oli Joona ja minulla David, niin kysynpä Päivi sulta, että onko joku tietty niin kuin hahmo Raamatusta, joka sulle on niin kuin jostain syystä sitten niin kuin tärkeämpi tai rakkaampi kuin sitten toiset. Siis sanoitko Joona? Joo, kaveri sanoi Joona ja mulla oli David. Joo. Eli vanhan testamentin molemmat jehut. Joo, tosi hyviä hahmoja, että toi Joona on nimittäin kyllä niin kuin todella hauska hahmo niin kuin profeettana. No se olikin tämä mun kaveri, joka sen valitsi, mutta onko sulla siis joku tämmöinen? Mä en ole koskaan nimennyt mitään lempihahmoa, mutta kyllä täytyy sanoa, että tuo kyllähän niin kuin sellainen, jonka elämää ehkä niin kuin eniten tavallaan seuraa, niin on tämä apostoli Paavali, eli Saulus, jonka elämä muuttui niin dramaattisesti täysin niin kuin armosta, ilman että hän itse osasi sitä niin kuin olla etsimässä. Eli hän oli seurakunnan vainoaja ja sitten tuli tämä kääntymyshetki ja sen jälkeen sit pani niin kuin kaikkensa likoon niin kuin tämän evankeliumin eteenpäin viemiseksi, että ehkä mä nyt nimeän sitten apostoli Paavalin. No jos mennään taas vähän eteenpäin tätä meidän historiaosuutta, niin tuossa mainitsit tuon Maon punaisen kirjan, niin siitä tuli mieleen, kun kommunismihan kieltää kaiken uskonnon ja muun tällaisen, niin siinä on pienehkö ristiriita, mutta niin on myös siinäkin, että sitten päätit lähteä opiskelemaan lääkäriksi, ja niin kuin tiedehän jollain tavalla myöskin pyrkii kumoamaan tällaisia uskonaatteita. No mä en ole kokenut kyllä semmoista ristiriitaa, että mun täytyy sanoa, että mulla oli pienestä lähtien sellainen haave, että haluaisin tiedemieheksi tai tiedennaiseksi. Mähän olin koulussa semmoinen kympin tyttö ja ihan erityisesti matematiikka, fysiikka, kemia oli mun vahvoja aineita ja alueita. Ja silloin kun sitten ylioppilaaksi kirjoitin, niin pääsin samaan aikaan sekä lääketieteelliseen että sitten teknisen korkeakoulun tälle teknisen fysiikan linjalle. Ja todellakin mulla oli ajatus, että mä haluaisin niin kuin tämän tietynlaisen mallisen urani panostaa juuri niin kuin tieteelle. No elämässä on kyllä käynyt hyvin eri tavoin, mutta mä niin kuin ajattelen niin, että Jumala on luonut maailman, hän on luonut myös nämä erilaiset lainalaisuudet, joita sitten tieteen avulla tutkitaan. Että en koe siinä niin kuin ristiriitaa, että sehän onpa mistä tieteen alasta tahansa kysymys, niin se ihmisen tietomäärä on lopulta hyvin pieni. Että mitä me niin kuin lopulta edes ymmärretään asioista, mutta meille on myös annettu järki ja annettu ikään kuin tehtävä tätä luomakuntaa yrittää ymmärtää ja tutkia. Ja siinä mielessä mä koen, että se on niin kuin valtava iso Jumalan lahja, että meillä on tiedettä ja pystytään sitä tutkimaan. Jos mä ajattelen vaikkapa lääketiedettä, kun sitä
opiskelin, niin se on pikemminkin vahvistanut, jos nyt ajatellaan esimerkiksi tämmöistä ajankohtaista, edelleenkin ajankohtaista kiistakysymystä, vaikkapa liittyen syntymättömän elämän, siis kohdussa elävän lapsen elämän arvoon, niin kyllähän lääketiede pikemminkin vahvistaa sen, että ihmisyksilön elämä alkaa jo hedelmöityksessä, sen jälkeen ei ole mitään sellaista rajaa, jossa voisi sanoa, että nyt tästä alkiosta tuli ihminen, vaan se ihmisen alkion ja sikiön kehitys on ihan saumaton prosessi, ja sen takia mun mielestä esimerkiksi niin kuin lääketieteellinen näkemys tukee vahvemmin tällaista elämän puolustamista myös syntymättömän lapsen kohdalla kuin sitä, että sillä puolustettaisiin vaikkapa aborttikäytäntöjä. Ja tätähän paljon, niin kun, tätähän paljon on siis eutanasiakeskustelussa, niin lääkärithän aika paljon on lääkäriliittyä muutenkin niin kun tämän eutanasiaa vähän niin kuin vastaan, eli elämää tässä ikään kuin haluaa suojella niin kuin viimeiseen asti. Niin, että se on todellakin toinen sellainen kysymys, että kyllä jos niin kuin ihan lääketieteen etiikasta ja niin kuin terveydenhuollon keinovalikoimasta käsin tätä elämän lopun hoitovalikoimia niin kuin katsotaan, niin eihän koskaan ihmiskunnan historiassa ole ollut niin valtavan hienoja ja toimivia keinoja saattohoitoon, kivunlievitykseen kuin on nyt. Eli ei me tarvita sitä, että ihmisiä ryhdyttäisiin tappamaan siinä elämän loppuvaiheessa, vaan niin kuin kipua ja muita oireita voidaan lievittää ja voidaan jopa poistaa niin näillä keinoilla, jos niitä vaan käytetään. Kyllä, ja se keskustelu varmaan vielä jatkuu vastaisuudessa vielä enenevissä määrin jossain kohtaa, siis tämä eutanasia. No mutta sä olisit tehnyt varmasti niin kuin upean uran, loistokkaan uran lääkärinä, mutta haitkin sitten politiikkaa, niin mikä sai hakemaan politiikkaa ja oliko kristillisdemokraatit sitten ainoa vaihtoehto? No, mä mainitsin jo tämän kysymyksen syntymättömän elämän arvosta ja näistä lääketieteen etiikan kysymyksistä. Ja kyllä ne mulle niin kuin kristittynä lääkärinä, ne oli tosi tärkeitä kysymyksiä ihan sieltä opiskeluajoista lähtien. Ja mä olin aktiivinen tällaisessa eettisessä keskustelussa, olin erilaisissa kirjaprojekteissa ja paneelikeskusteluissa, jopa joissakin televisiodebatteissa, radiodebatteissa mukana tietynlaisena niin kuin voi sanoa niin kuin aktiivisena kristityksi tunnustautuvana lääkärinä, mutta en ollut siinä vaiheessa vielä varsinaisesti politiikasta kiinnostunut, mutta sitten 90-luvun alussa työskentelin työterveyslääkärinä ja siinä vaiheessa itselläni oli jo perhettäkin ja silloinhan elettiin sitten tätä laman aikaa. Ja silloin täytyy sanoa, että ihan siinä lääkärin työssä nämä laman vaikutukset alkoi näkyä aika vahvasti, että ihmisillä oli paljon niin kuin mielenterveysongelmia, tuli työttömyyden uhkaa ja konkursseja ja jonka seurauksena sitten tuli erilaisia perhekriisejä ja jopa itsemurhia ja ehkä mulla tuli semmoinen jonkinlainen yhteiskunnallinen herääminen laajemmin ja tuli paljon ajatuksia, että millä tavalla haluaisin olla vaikuttamassa yhteiskuntaan, niin että voisi niin kuin ennaltaehkäistä sitä pahoinvointia, jota itse näin sitten siellä lääkärin vastaanottohuoneessa, että tehdä muutakin kuin vain kirjoittaa niitä unilääkereseptejä ja sairauslomatodistuksia ja sitten myös perheellisenä parin pienen lapsen äitinä, niin kyllä mua hirvitti se, minkälaisia ratkaisuja silloin sitten tehtiin esimerkiksi perhepolitiikassa. Ajattelin, että minkälaisia seuraamuksia näille laman lapsille tulee myöhemmin. Että siinä vaan ehkä tuli sitten paljon tämän tyyppisiä ajatuksia ja sitten mua alettiin pyytelemään mukaan politiikkaan. Mä ensin kieltäydyin näissä kutsuissa ja sanoin, että en mä ollenkaan niin kuin sinänsä politiikassa kiinnostunut, mutta sitten jossakin vaiheessa
lupauduin mukaan ja mä lähdin ensimmäisiin vaaleihin itse asiassa ihan sitoutumattomana ja ajattelin, että olen vaan niin kuin vähän ikään kuin tukemassa tässä mukana, mutta sitten vuonna 1994 lähdin ihan sitten vakavasti tätä eduskuntapaikkaa tavoittelemaan ja tulin valituksi 1995 sitten eduskunta. No, tämä puolueen valinta oli kyllä mulle itse asiassa aika selvä ja kyllä siinä niin kuin ihan keskeinen oli se, että tämä puolue oli niin kuin ainoa puolue, joka oli käytännössä nimenomaan tässä mulle tärkeässä kysymyksessä, eli ihmisen elämän arvon puolustamisessa ja tässä aborttikysymyksessä niin kuin profiloitunut. Se oli niin kuin itselleni semmoinen tärkeä kysymys, että siinä mielessä kyllä mua joihinkin muihinkin puolueisiin pyydeltiin, mutta en missään vaiheessa harkinnut. Mutta tosiaan kansanedustajana vuodesta 1995 ja tällä hetkellä on sitten jo 7. kausi menossa ja olit 2004-2015 välisenä aikana niin KD:n kristillisdemokraattien puheenjohtaja ja itse asiassa pisimpään eduskuntapuolueen naispuolisena puheenjohtajana toiminut suomalainen poliitikko tähän mennessä ja Bjarne Kallista seurasit tässä puheenjohtajana. Muistatko itsevaltiaa tuossa vuosituhannen vaihteessa, niin siellä myös Päivi Räsäsen hahmo nähtiin. Hän oli silloin vähän niin kuin kieltämässä asioita jo tuolloin. Joo. Muistatko, millä mielin muistelet tätä? Joo, no siis mun mielestä tämä itsevaltiot oli kyllä aika hauska sarja. Et se oli niinku tosi taitavaa poliittista satiiriaa. Se oli aika rajuakin välillä, mutta en kokenut, että se olisi millään tavalla, että minua hahmona olisi mitenkään sen huonommin kohdeltu kuin muitakaan. Et kyllä siinä oli niinku, aika niinku semmoista rajua satiiria vähän niinku joka suuntaan. Että siinä niinku mun mielestä aika tasapuolisesti kaikkia niitä hahmoja roisittiin. Mutta niin kuin kyllä mä sanoin, että mulla sen verran on huumorintaju, että kyllä mä nauroin niille. Myös niille omille jutuille, että ei mikään niin kuin loukannut. Keväällä vieraanamme ollut Erkki Tuomio sanoi, että tämä on sopivaa huumoria 5-vuotiaille ja sitten korjasi, että vähän kevensi tätä, että on ehkä 10-vuotiaille tämä itsevaltiat, mutta mun mielestä tämä on oikein hyvä satiiri ja sillä oli tilauksensa ja voisi olla jossain määrin tilausta edelleenkin, mutta tuntuu, että nyt edetään sellaista mielensä pahoittamiskulttuuria, että tämä ei enää niin kuin ihmiset loukkaantuisi sitten vielä pahemmin tästä, mutta kyllä ainakin mun nähdäkseni, mitä lapsena ja nyt uudestaan katsoneena, niin mun mielestä siinä aika niin kuin tasapuolisesti kristilliseen tasajakoon ikään kuin lyötiin kaikkia niin kuin sopivalla huumorilla. Välillä se oli roisiakin, joo, mutta kuitenkin se ketään ei jätetty ruoskimatta. Niinpä. Ja sitten se oli toisaalta ainakin joissakin kohdin se oli todella osuvaakin, että sieltä kyllä. Onnistuttiin kyllä hauskasti löytämään niitä itse kunkin heikkoja kohtia. Kyllä, ne oli karikatyyrejä vedetty vähän niin kuin yli sillä saralla. Mutta, joo. Kyllä. No, jos analysoit sitä omaa karikatyyriä sieltä, niin mitä teissä oli samaa ja mitä teissä oli eri? Et tunnistitko heti itsesi sieltä? No, ehkä se, että se mun hahmo oli aika totinen ja tavallaan aina vähän niin kuin huolestuneena kulki siellä eduskuntakäytävillä ja ehkä se tietyssä mielessä niin kuin kuvasi niin kuin näitä tietynlaisia teemoja, joita olen käsitellyt ja pitänyt esillä, jotka liittyy näihin arvokysymyksiin, mutta en mä niin kuin persoonana ole yhtä totinen kuin siinä annettiin tämä kuva, mutta ymmärrän kyllä sen pointin, minkä takia näin tämä esitettiin. Sitten tietysti siinä tuotiin aika vahvasti semmoinen niin kuin uskonvakaumus esiin, ja mä olen aina ollut hyvin avoin omasta uskostani, ja siinä mielessä niin kuin ihan varmaan tietyssä mielessä osuvaakin. Jos vien tämän ajatuksen vielä pidemmälle ja niin kuin laajennan sen koko mediaan, niin
toinen tällainen kaveri, joka on jo itse asiassa pari kertaa vieraillut aikaisemmin tässä meidän ohjelmassa, eli Paavo Väyrynen, tylytti nykyistä valtamediaa siitä, että se on äärimmäisen yksipuoleinen ja jollain tavalla epäreilu. Niin jos mietit omaa poliittista uraasi, niin miten media on sinua kohdellut? Mä luulen, että kaikki poliitikot kokee, että media on, siis kaikilla poliitikoilla on varmasti tiettyä kritiikkiä mediaa kohtaan, että kyllähän niin kuin poliitikkoja kohtaan lukuun ottamatta ehkä sitten niitä tietynlaisia niin kuin kuherruskausia, joita vaikkapa uuden pääministerin tai jonkun uuden nousijan kanssa tulee, niin kyllä kun on sivusta seurannut, niin kyllä niin kuin hyvin monet on saanut tosi rajusti siipensä medialta, että mä en itse ole halunnut missään vaiheessa uhriutua ikään kuin, enkä niin kuin joutua siihen sellaiseen ajatuskierteeseen, että media minua syrjisi. Et tietysti on asioita ja on ehkä sellaista kokemusta, että media uutisoi aika yksipuolisesti, eli kaikki ne asiat, joissa itse haluaisi olla esillä, niin ei välttämättä ylitä uutiskynnystä, ja sitten taas toisenlaiset asiat ylittää erittäin herkästi uutiskynnyksen. Mutta senkin logiikan mä niinku toisaalta ymmärrän. Mutta kyllä, no ehkä siinä mielessä tähän Väyrysen kritiikkiin voisi yhtyä, että kyllä minäkin toivon, että meillä olisi semmoinen ehkä nykyistä moniarvoisempi media, että erilaiset ideologiset näkemykset pääsisi vahvemmin esiin ja esimerkiksi oppositiosta nousevat näkemykset olisivat sitten myös tasapuolisesti esillä, että se ei välttämättä aina näin tapahdu. Niin, useinhan se on mediassa silleen, että hallituksesta sanotaan ja oppositiosta sitten piipitetään, tai näin ikään kuin se mantra. Mutta niinpä. Mennään vuoteen 2010. Silloin oli tämmöinen, joku voisi sanoa, legendaarinen A2-homoilta, eli tämmöinen keskusteluilta, missä käytiin niin kuin keskustella homoista, homojen avioliitosta tai tästä tasa-arvoista avioliittolaista, mikä ei silloin vielä ollut edes valmisteilla, mutta ehkä ajatuksen tasolla, niin tämän keskustelun myötä tai sen jälkeen susta tuli vähän niin kuin tämmöinen merkitty ihminen, ainakin musta tuntui, eli kaikkia julkisuudessa sen jälkeen, mitä sanoit, niin tarkasteltiin lähtökohtaisesti vähän niin kuin sua vastustaen, ja muistan, että tästä tuli ihan hirveä media hulibumppaa, tosi paljon ihmisiä niin kuin eros kirkosta tämän homoillan myötä, koska siinä katsottiin, että nämä homoliittoa vastustaneet ihmiset, kuten esimerkiksi sinä, niin he olivat jotenkin sydämettömiä tai jotenkin, niin muistatko tämän, niin kuin, tämän hulibumppaan? Se oli aika moista silloin. Joo, no se oli kyllä aikamoinen tapahtumaketju ja itselleni aika yllättävä, koska tuon ajankohtaisen kakkosen keskustelu illan kulku mun mielestä ja niin kuin se kokemus, mikä minulla oli, niin oli se, että se ei ollut mitenkään kovin raju. Että mä pidin sitä aika lailla semmoisena niin kuin tavanomaisena, rauhallisena keskusteluna. Muistan, että mä sen jälkeen soitin miehelleni ja sanoin, että no aika vaisu keskustelu, että olisiko pitänyt sanoa vähän vahvemmin. Ja että mulle oli niinku todella yllätys, että minkälainen debatti siitä seurasi ja minkälainen ikään kuin mediamyrsky siitä seurasi. Mutta mä kyllä niinku ajattelen, että koska ne asiat, mitä mä siinä sanoin, siis sanoin, että avioliitto on, kun siinä nimenomaan kysyttiin minulta niin kuin tätä kristillisestä vakaumuksesta ja Raamatusta nousevaa näkemystä, että niin kuin Raamatun mukaan avioliitto on miehen ja naisen välinen ja samaa sukupuolta olevien suhteet on Jumalan tahdon vastaisia. Nämä oli ne kaksi pointtia, mitä mä sanoin. Mä en niin kuin mitään sen rajumpaa sanonut siinä.
Ja tuota, itse asiassa sitä sanoi siellä monet muutkin keskustelijat, ja piispakin sitä silloin niin kuin myötäili, että näinhän se on. Niin mä luulen, että siinä ehkä oli sitten semmoinen nousevan sosiaalisen median tietynlainen niin kuin herääminen, jota vapaa-ajattelijoiden eroa kirkosta niin kuin meininki sitten vauhditti, että he alkoivat niin kuin sitten niin kuin ikään kuin boostata sitä, että joka päivä julkaista näitä kirkosta eroamistilastoja, että se niin kuin jotenkin ruokki sitten se uutisointi itseään. Näin mä oletan ja ajattelen, että varmaan sitten niiden kirkosta eroajien joukossa niin oli aika paljon sitä painetta henkilöiltä, joilla jo entuudestaan oli aika löyhä suhde kirkkoon. Tietysti ehkä myös se, että jos ajatellaan näitä Raamatun seksuaalietiikan opetuksia tästä aihepiiristä, niin niistä ehkä on oltu aika hiljaa. Että voi olla, että monelle se oli tavallaan yllätys, että Raamatussa sanotaan näin. Ja sitten he ajattelevat, että no ei he sitten halua olla tämmöisen porukan jäseniä, jossa näin ajatellaan. Että no mutta hei Päivi, tunnistatko sä tämän, mitä tässä vähän niin kuin sanoin, että mun mielestä tämän jälkeen ehkä sitten tämä oli tällaista sosiaalisen median niin kuin heräämistä, mutta että susta tuli tämän niin kuin keskusteluillan myötä sitten jollain tavalla tämmöinen merkitty ihminen, että aina sun sanomisia tarkasteltiin. Kyllä varmaan. Niin. Kyllä se varmaan vaikutti, että se oli niin vahva se leima, mikä siinä tuli, että vaikka varmasti siinä oli jo pohjaa entuudestaan, että olihan mä jo julkisuudessa ollut aiemminkin vastaavia aihepiirien tiimoilta, mutta näin varmaan kävi. Mutta oliko näin, että sitten vähän niin kuin omissakin, olit tohon aikaan tosiaan ja vielä tuon jälkeenkin niin 5 vuotta niin KD:n puheenjohtaja, niin oliko kuitenkin jotain sellaista, että myös jotkut omatkin sitten syytti, että ikään kuin sinä maalaat jossain määrin KD:stä nyt tällaista moraalinvartijapuoluetta, mikä on taas ehkä vaikea sitten niin kuin äänestäjille jotenkin lähestyä? Kyllä tietysti myös puolueen sisällä on ollut erilaisia näkemyksiä ja tämän tyyppistäkin kritiikkiä kyllä oli. Ja kyllähän se oli aika julkistakin silloin sit jossakin vaiheessa tämä keskustelu, jossa jossakin vaiheessa vaadittiin mun eroa esimerkiksi niin tästä puoluejohtajan tehtävistä. Kyllä monenlaista kuohuntaa myös oman puolueen sisällä on ollut, niin kuin tietysti muissakin puolueissa aina on. Vaikuttiko tämä kritiikki mitenkään sitten niihin ehkä päätöksiin tai sanomisiin, mitä olet sanonut tai muuta tällaista? No kyllä mä siis... Totta kai aina kun kritiikkiä tulee, niin kyllähän silloin joutuu tarkemmin pohtimaan, että millä tavalla asioita ilmaisee, mutta kyllä mulla on ollut niin tavallaan vahva vakaumus näistä arvokysymyksistä liittypä ne sitten vaikkapa tähän avioliittoetiikkaan tai elämänsuojeluun, että ja niin kuin en halua olla ikään kuin niissä mitään kompromisseja tekemässä, että mä ajattelen, että vakaumus on sellainen asia, jossa ikään kuin, joka ei ole myytävissä, eikä niin kuin neuvoteltavissa, että monenlaisista muista asioista voidaan kyllä keskustelua käydä ja mielipiteitä muuttaa, mutta en ole niin kuin näissä asioissa omaa vakaumustani vaihtanut enkä muuttanut. Ja pidän tärkeänä myös sitä, että pitää kiinni siitä ikään kuin sananvapaudesta ja uskonnonvapaudesta, joka kuuluu jokaiselle, onpa sitten missä asemassa tahansa, että myös
puoluejohtajalle ja ministerille ja kansanedustajalle, ihan niin kuin kelle tahansa mullekin. Et ne on tärkeitä arvoja tässä yhteiskunnassa. Keskustelua saa käydä ja kritiikkiä saa esittää ihan valmis on sellaiseen debattiin, jossa mun näkemyksiä kritisoidaan ja arvostellaan. Kyllä. 2015 et enää asettunut ehdolle puolueen puheenjohtajaksi, ja puheenjohtajaksi tulikin sitten Sari Essayah, joka on nykyinen puheenjohtaja edelleen siis. Mitkä on välit nykyisen puheenjohtajan Sari Essayahin? Hän on vähän ehkä tämmöinen, niin kuin, en sanoisi niin kuin lievempi, mutta kuitenkin jossain määrin ei ehkä niin tiukkaa linjaa sitten näissä. No siis kyllä meillä on ihan oikein hyvät välit ja ihan mielelläni olen häntä ollut tässä tukemassa, ja mähän olen tällä hetkellä eduskuntaryhmän puheenjohtaja, joten ihan tiivistä yhteistyötä tehdään näissä puolueen asioissa, että jokaisella on tietysti niitä omia vahvuuksia ihan jo omasta koulutustaustasta lähtien ja jotka sitten näkyy myös sitten ulosuloissa ja kannanotoissa, että siinä mielessä niin ei tietenkään ihan samanlaista profiilia ole kellään toisella. Niinpä. No, sanoit tuossa äsken, että uskonnollinen vakaumuksesi ei ole myytävissä, mutta tällä hetkellä se on ainakin niin kuin syytteen alla. Sinua siis syytetään kiihotuksesta kansanryhmää vastaan niin kuin kolmesta eri tapauksesta tai kokonaisuudesta. Niin tuntuuko sinusta nyt tämän valossa siltä, että kun eletään tällaisessa suvaitsevaisuuden aikakaudessa tai suvaitsevaisuuden kulttuurissa, niin kaikkea muuta pitää suvaita, paitsi sitten tällaista niin kuin perinteisiin kristillisiin arvoihin uskovaa henkilöä? No, kyllähän tässä tulee semmoinen tunne, että tällä hetkellä on tosi radikaalia se, että tunnustaa avoimesti kristillistä ja raamattuun perustuvaa vakaumusta ja näkemystä ihmisyydestä ja elämästä, seksuaalisuudesta ja niin edespäin. Täytyy sanoa, että koko tämä prosessi, joka alkoi 2 vuotta sitten juhannuksen aikaan tästä kirjoittamastani twiitistä, niin on kyllä ollut aika yllättävää. Et mä en olisi millään uskonut, että nämä tutkintapyynnöt, jotka olivat jotenkin kansalaisten tekemiä, että ne olisi edes edenneet esitutkintaan, puhumattakaan sitten siitä, että niistä vielä sitten valtakunnan syyttäjä syytteet nostaisi. Ja nyt ensi syksynähän on käräjät edessä. Päivämäärä ei ole vielä määrätty, mutta niin kuin ihan niin kuin oikeudenkäynti. Että kyllä tämä kertoo jotakin niin kuin hyvin syvästi tästä ajasta, koska nämä näkemykset, jotka on kaikissa näissä kolmessa syytekohdassa, niin nehän on ihan tällaisia, voi sanoa, perinteisiä eri kirkkokuntien näkemyksiä, aivan niin kuin klassisia kristinuskon näkemyksiä siitä, mitä Raamattu opettaa avioliitosta ja ihmisyydestä, seksuaalisuudesta. Ja mä en missään näissä kirjoituksissa ole mielestäni millään tavalla syyllistynyt minkään ihmisryhmän pitämiseen alempiarvoisena, tai vastoin olen korostanut sitä, että kaikki ihmiset on samanarvoisia. Jumala on luonut kaikki ihmiset omaksi kuvakseen ja he on Jumalalle arvokkaita ja rakkaita. Että tämä on ollut niin kuin mulla näissä kirjoituksissa lähtökohta. Ja mä luulen, että tämä niin kuin kertoo siitä osittain, että me eletään sellaista aikaa, jossa nämä kristinuskon peruskäsitteet on aika vieraita ihmisille. Että jos puhutaan synnistä, niin ei ymmärretä, mitä sillä tarkoitetaan. Että niin kuin ajatellaan, että se on jonkinlaista toisen ihmisen pilkkaamista. Vaikka tosiasia on se, että Raamatun mukaan me ollaan kaikki syntisiä. Ja jos Jumala on olemassa, niin Jumalahan on se, joka määrittelee,
mikä on hänen tahtonsa vastasta, mikä on, on syntiä ja mikä ei. Ja niin kuin vielä se, että tässä on kysymys nimenomaan ei niin kuin ihmisten keskinäisestä vertailusta, vaan siitä, että niin kuin ihmisen ja Jumalan välisestä suhteesta silloin kun puhutaan näistä kysymyksistä. Hei, tähän väliin Päivi, sanon vaan sen, että avaan kuulijoille, jotka tästä kyseisestä twiitistä tiedä, niin siis tosiaan kesäkuussa 2019 arvosteli Twitterissä kirkkoa, kun kirkko osallistui Helsingin Pride-tapahtumaan, ja tässä twiitissä tämä meni jotakuinkin tai oikeastaan tarkalleen näin, että miten kirkon oppiperusta Raamattu sopii yhteen sen kanssa, että häpeä ja synti nostaan ylpeyden aiheeksi. Eli tämä oli se, mistä olet nyt sitten, tai mikä yksi näistä on. Se on, joo, ja siinä oleellinen juttu on se, että mä liitin Raamatusta valokuvan roomalaiskirjeen ensimmäisestä luvusta, jossa nimenomaan apostoli Paavali puhuu tästä samaa sukupuolta olevien suhteesta ja käyttää näitä sanoja, muun muassa puhuu häpeästä ja häpeällisistä suhteista ja tästä, että se on niin kuin Jumalan luomistyön vastaista, Jumalan tahdon vastaista, eli syntiä. Ja kyllä mä niin kuin ajattelen näin, että tässä on aika voimakkaasti, niin tässä mennään aivan niin kuin uskonnonvapauden ja sananvapauden ytimeen. Et jos tällainen twiitti tulisi kielletyksi, tai vaikka se vuonna 2004 mun kirjoittama pamfletti, joka on se toinen syytekohta, jos ne tulisi kielletyiksi ja käskettäisiin poistamaan, niin sehän tarkoittaisi käytännössä sitä, että aika iso joukko muutakin vastaavaa kirjallisuutta tulisi kielletyksi. Et kyllä se niin kuin rajaisi sitten niin kuin tätä ajatuksen vapautta ja uskon vakaumuksen ilmaisun vapautta, se ulottuisi jopa raamatun esillä pitämiseen, tiettyjen raamatun jakeiden esillä pitämistä tai ainakin niihin tunnustautumista niin, että niin kuin pitää niitä edelleen ajankohtaisina ja oikeina. Niin kyllä tässä niin kuin mä ajattelen, että mennään niin kuin semmoisen tietynlaisen totalitaristisen yhteiskunnan toimintatavoille, jos tästä tuomio tulee. Mä niin kuin olen optimisti edelleenkin ja haluan luottaa siihen, että niin kuin tämä voitetaan, tämä oikeudenkäynti. Mutta kyllä mä pidän sitä huolestuttavana, että ylipäänsä Suomessa joku joutuu tällaiseen uskonnolliseen tenttiin, että niin kuin tuolla Pasilan poliisiasemalla tuntitolkulla mua kuulustellaan siitä, että mitä tarkoitat sanalla synti, mitä tarkoitat sanalla häpeä, mitä roomalaiskirje sisältää, mitä se tarkoittaa, mitä nämä jakeet tarkoittaa. Että niin kuin tällaisille niin kuin ikään kuin kinkereille joutuu poliisiasemalla Suomessa, jossa uskonnonvapaudella on kuitenkin vahva asema perustuslaista, niin mä pidän sitä huolestuttavana. Mä itse kestän sen ja mä ajattelin jopa, että tietyllä lailla etuoikeus, että mä saan olla poliisille näitä kertomassa, mutta mä pidän erittäin huolestuttavana sitä, jos joku toinen joutuu tähän tilanteeseen. Ja sen takia mä haluan taistella tässä niin kuin ihan niin pitkälle kuin on tarve ja puolustaa oikeutta ilmaista tämmöinen raamattuun perustuva usko, jotta tähän ei ikään kuin muut joutuisi. Siis mä jouduin esimerkiksi tällaisten kysymysten eteen, jossa sanottiin, että suostutko 2 viikon sisällä poistamaan tämän twiitin, suostutko 2 viikon sisällä poistamaan tämän pamfletin julkisuudesta. Suostutko? En todellakaan suostunut, mä sanoin, että en suostu. Mutta että tavallaan niin kuin mä ajattelin, että joutuu tämmöisissä kuulusteluissa joutuu ikään kuin sen kysymyksen esiin, että suostutko kieltämään uskosi? Siitähän siinä on lopulta kysymys. Nämä keskustelut tuolla Pasilan poliisitalolla kesti ilmeisesti jotakuinkin 4 tuntia, niin tuliko semmoinen olo siinä, että elit vähän niin kuin sitä maon punaista kirjaa, että sulta sitten kysyttiin tällaisen?
No siis kyllä mulle tuli mieleen ne kuvaukset, mitä on jossain kommunistimaissa kuullut kristittyjen joutuneen niin kuin kuulusteluihin. Tosin tässä haluan sanoa sen, että mulla ei ole mitään moitittavaa tämän poliisimiehen suhteen, joka teki työtään. Että hän oli ihan asiallinen ja en mä minkäänlaisen epäinhimillisen kohtelun kohteeksi joutunut, että ihan asiallisesti hän hoiti tehtävänsä, mutta niin kuin ne kysymyksen laatu, jotka oli tullut siis ne kysymykset, nehän tuli aika pitkälti tuolta valtakunnan syyttäjän toimistosta. Kyllä, ja niin. Tämä toinen tämä Luther-säätiön pamfletti, mistä puhuit, niin tämä oli siis, tämä tapaus alkoi ilmeisesti 2019, eli nyt puhutaan valtakunnan syyttäjän Raija Toiviaista, joka määräsi esitutkinnan aloitettavaksi tästä sinun kirjoituksesta Mieheksi ja naiseksi hän heidät loi, jonka sitten tämä Suomen Luther-säätiö julkaisi vuonna 2004, eli 15 vuotta myöhemmin sitten tämä tapaus niin kuin sitten tästä itse kirjoituksesta lähti. Ja poliisi oli siis aiemmin päättänyt, ettei esitutkintaa aloiteta, koska asiassa ei epäilty mitään rikosta, mutta sitten tämän vuoden huhtikuussa samainen valtakunnan syyttäjä Raija Toiviainen nosti syytteen sua vastaan kaikkiaan siis kolmesta kiihottamista kansanryhmää vastaan. Onko tämä nyt joku Toiviaisen tämmöinen niin kuin ajojahti sua kohtaan? Raija Toiviainen siinä vaiheessa, kun hän tuli tähän valtakunnan syyttäjän tehtävään, niin hän kertoi, että hän niin kuin ottaa tämän vihapuheen erityiseksi teemakseen tai sellaiseksi asiaksi, jonka kanssa hän tekee töitä. Et ilmeisesti tämä nyt liittyy tähän agendaan. Ja kyllähän tässä on se todettava, että kyllä mua varmasti käytetään tässä nyt jonkinlaisena ennakkotapauksena, koska tämän tyyppistä kirjallisuutta, joka nyt on tutkittavana ja käräjillä, niin löytyy paljon muutakin. Et mä en ole todellakaan ainoa, joka on näitä kirjoittanut tai puhunut. Eli sanotaan vaikkapa, jos luet katolisen kirkon katekismuksen, siellä puhutaan samat asiat homoseksuaalisuudesta. Et mä ymmärrän näin, että tässä olen nyt jonkinlaisena niin kuin ennakkotapauksena. Ja sen takia koinkin erittäin suurta vastuuta, että mun tehtävä on nyt taistella sanan ja uskonnonvapauden puolesta, jotta meillä tämä vapaus säilyisi, että jotta emme ole tämmöisessä orwellilaisessa ajatusrikosyhteiskunnassa, jossa ikään kuin ajatuspoliisi määrää, mitä saat ajatella ja mitä saat uskoa ja millä tavalla saat ilmaista uskoasi. Et se on kyllä niin kuin se visio, jota yritän tässä olla omalta osaltani torjumassa. Mä en halua arvioida Raija Toiviaisen motiiveja. Mä tiedän sen, että hän on monella tavalla varmasti niin kuin aktiivinen ja pätevä ja osaava juristi, mutta niin kuin ihan ehdottomasti niin kuin yritän tässä täysillä puolustautua näitä hänen syytteitään vastaan. Mutta esimerkiksi tämä laki kiihotuksesta kansanryhmää vastaan tuli tässä muodossa voimaan vuonna 2011. Ja kuitenkin kun miettii sitä, että kun mikään mitä nettiin laitetaan, niin sehän ei ikinä katoa sieltä kokonaisuudessaan, niin tämähän on sinänsä ihan jollain tavalla naurattavaa, että näinkin vanhoja asioita sieltä sitten kaivetaan esille ja niihin ne ei käytännössä, niin kun se rikos ei vanhene koskaan sitten internetin kohdalla, niin miten 2011, miten silloin tämä asia perusteltiin vai ajateltiinko tätä ja perusteltiinko tätä yhtään mitenkään? Tarkoitatko, kun tätä lakia säädettiin? Kyllä. Joo, no se on siinä mielessä aika mielenkiintoista todella, että silloin 2010 syksyllä ja 2011, kun tätä eduskunnassa käsiteltiin, tämä meni aika vähin äänin läpi täysin yksimielisesti. Siis mä oon ollut itse säätämässä tätä lakia ja ei mulle tullut mieleenkään silloin. Mä olin jo kirjoittanut tämän pamflettini monta vuotta aikaisemmin, ja se oli siellä Luther-säätiön sivuilla silloinkin. Niin, siis ei mulle tullut mieleenkään, että niin kuin mun omat tekstini
ja omat näkemykseni olisi jollain tavalla ristiriidassa tämän lain kanssa. Ja kyllä mä ajattelen näin, että lainsäädännönhän tulisi olla sillä tavalla selkeää, että niin kuin kansalainen, kuka tahansa muutkin kuin kansanedustajat niin kuin ymmärtää ja tietää sen, milloin he rikkoo lakia ja milloin eivät rikko. Tietysti vielä näissä mun tapauksissa on vielä sekin erikoista, että poliisihan, ihan niin kuin totesit, niin päätyi siihen, että mitään rikosta ei ole tapahtunut, eikä tämä ole esimerkiksi tämän mun pamfletti, ei ole tämän kiihottamispykälän vastaista. Joten niin kuin tavallaan tavallisen kansalaisen kannalta niin tilanne on kyllä silleen ristiriitasta, että jos ei niin kuin lähes 30 vuotta eduskunnassa istunut kansanedustaja niin kuin havaitse tätä, niin miten joku muu voisi niin kuin tunnistaa mahdollisen rikoksen. Joo, mutta niin kuin kyllä tämä on siinä mielessä tietysti niin kuin tosi tärkeä tavallaan niin kuin tästä saada nyt myös sillä tavalla linjaus, että ja toivon niin, että tulee hyvin selkeästi osoitetuksi se, että meillä ei ryhdytä sananvapautta ja uskonnonvapautta rajoittamaan tämän kiihottamispykälän nojalla. Tai sitten toinen vaihtoehto mun mielestä on se, että täytyy sitten harkita sitä koko kiihottamispykälää myöhemmin, mutta se on sitten tietysti eri asia, että nythän tämä oikeus käydään tietenkin tämän pykälän pohjalta. Tämä on herättänyt huomiota tuolla maailmallakin, mutta sitä vielä haluan tässä erottaa myöskin, että onko tässä nyt periaatteessa eri uskonnot laitettu eri asemaan, koska ainakin omasta kokemuksestani, miten se nyt sanoisi sanomatta sitä just niin kuin joitain uskontoja selkeästi niiden sallitaan pysyä siinä omassa vakaumuksessa, oli se sitten millainen tahansa, ja sitten kristinusko nyt onkin yhtäkkiä pahin asia, mitä maailmasta löytyy. Joo, kyllähän tässä tietysti niin kuin tämä kysymys herää, ja meillähän on tällaisia erilaisia tilanteita, joissa on sitten tehty näitä syyttämättä jättämispäätöksiä esimerkiksi vaikkapa jonkun islamin uskoa tunnustavan henkilön lausuntojen pohjalta. Ehkä niitä on vaikea verrata. Tässä tietysti saattaa olla kyseessä se, että kristinusko on vielä periaatteessa tämmöinen niin kuin enemmistöuskonto Suomessa, vaikka sitten käytännössä niin voi sanoa, että tietynlainen niin kuin konservatiivi kristillisyys, sellainen kristillisyys, jossa niin kuin esimerkiksi vaikkapa nämä uskontunnustuksen kohdat, niin uskotaan ja otetaan vakavasti, niin kyllähän se tutkimusten mukaan alkaa olla niin kuin enempi vähemmistöä meilläkin suomalaisessa yhteiskunnassa, että sekin on sitten semmoinen kysymys, että missä vaiheessa pitäisi ruveta sitten kristillistä uskoa suojelemaan ikään kuin vähemmistöuskontona, tai ainakin joitakin suuntauksia siinä, mutta kyllä tämä näitä kysymyksiä todella tästä tasapuolisuudesta herättää. Niin, varmaan luterilaisuus, tämmöinen tapakristitty meininki, niin se on varmaan aika tämmöinen mukautuvainen tällaisessa nykyajan meiningeissä, ja se varmaan asettaa sellaisen ristiriidan näissä taas, kun sinä oot ilmeisen vakaa uskossa ja et tingi tietyissä asioista, niin siinä on varmaan semmoinen pieni ristiriita, mutta oot saanut myös tukea nimittäin Rapakon takaa Yhdysvalloissa, niin yhteensä ilmeisesti 10 professoria ja akateemista asiantuntijaa lähetti tuossa keväällä kirjeen Yhdysvaltain kansainväliselle uskonvapauskomissiolle lyhenteellä USCIRF, ja he vaativat pakotteita Suomen valtakunnan syyttäjä Raija Toiviasta vastaan, muun muassa taisi olla maahantulokieltoa jenkkeihin, niin tämä varmaan vähän lämmittää, että kuitenkin niin kuin olet saanut uskon veljiltä ja sisarilta myös kuitenkin tukea tässä. Joo, siis
kansainvälistä tukea on tullut aika paljon, että on herättänyt kyllä runsaasti huomiota, ei pelkästään siellä niin kuin Yhdysvalloissa, vaan aika paljon myös Euroopassa, ihan Euroopan eri maissa, ja etenkin tuolta Itä-Euroopan maista, joissa niin kuin, nämä muistijäljet tämmöisen totalitaristisen yhteiskunnan uskon vainoihin ovat lyhyet, ja jossa tavallaan herättää suurta huolta uskonnonvapauteen kohdistuvat rajoitukset ja sananvapauteen kohdistuvat rajoitukset. Et sieltä on ollut paljon kiinnostusta. Mä oon antanut lukuisia haastatteluja medialle moni Euroopan maihin, sekä kristilliselle medialle että joidenkin maiden esimerkiksi erilaisille televisio- ja radiokanaville. Ja tämä yhdysvaltalaiset professorit, niin tämä on muuten siinä mielessä aika mielenkiintoinen porukka, että he eivät suinkaan kaikki ole tällaisia, voi sanoa niin kuin oikeistokristittyjä, vaan siellä on ihan niin kuin vasemmistolaisia ihmisoikeusaktivisteja mukana tässä 10 professorin porukassa, joille tämä on niin kuin periaatteellisesti tämä uskonnonvapauden puolustaminen semmoinen tärkeä ihmisoikeuskysymys. Et siinä mielessä se on aika mielenkiintoinen ja vaikutusvaltainen ryhmä, joka siellä on liikkeellä. Et kyllä mä tietysti toivon sitä, vaikka en toki tuohon itse heidän tuota kirjelmään niin kuin olen jäävi ottamaan mitään kantaa, mutta niin kuin toivon, että tämä olisi herättelemässä meillä myös Suomessa sitä ajatusta, että halutaanko täällä todellakin lähteä sitten tällaisten rajoitusten tielle, jossa ollaan sitten vähän niin kuin samalla viivalla kuin vaikkapa Kiina uskonnonvapauden rajoituksissaan. No, olet jossain julkisuudessa väläytellyt myös tällaista, että saattaisit jopa erota kirkosta muun muassa tämän takia, että kirkko on tehnyt yhteistyötä tämän Pride-kulkueen kanssa. Niin todellakin, mitä sitten tapahtuisi, jos eroaisit kirkosta, niin mitä sitten tekisit? Tämä on hyvä kysymys. Siis itse asiassa mun täytyy sanoa, että silloin juuri 2 vuotta sitten, kun tuli tämä kirkon vahva tuki, julkinen tuki tälle Helsinki Pride-tapahtumalle, niin sehän oli, koko tämä mun twiitti sai lähtönsä siitä, tai siitä pohdinnasta, että olisiko nyt se hetki, jolloin eroan kirkosta. Mutta mulle tuli sitten semmoinen vahva ajatus siinä, että mun tehtävä ei ole ikään kuin hypätä pelastusveneeseen tästä uppoavasta kirkkolaivasta, vaan yrittää ikään kuin herätellä niitä nukkuvia siellä. Ja sen takia sitten tämän twiitin julkaisin ja lähestyin tätä kirkon johtoa. Mähän kävin sitten arkkipiispan kanssa myös tämmöistä avointa kirjeenvaihtoa sitten tämän twiitin seurauksena, mikä saa aika paljon huomiota silloin 2 vuotta sitten. Ja kyllä mä ajattelen, että siis mähän olen sillä tavalla, mä olen esimerkiksi Riihimäen oman kotiseurakuntani kirkkovaltuutettu, ja silloin sisäministeriaikana olin kirkollisista asioista vastaava ministeri ja myös silloin kirkolliskokousedustaja. Mun puolisoni on kirkolliskokousedustaja ja pappi, eli olen kyllä aika vahvasti ikään kuin kytköksissä ja sitoutunut tähän luterilaiseen kirkkoon, ja ajattelen, että yritän siinä ja sen sisällä olla vaikuttamassa. Eli en ole tällä hetkellä kirkosta eroamassa, mutta en kyllä myöskään tästä kritiikistä silloin, jos on siihen mielestäni aihetta, niin aio vaieta. Eli mun mielestä myös on ihan asiallista se, että jos kirkon johto itse toimii sitten vastoin sitä, mikä on kirkon pohja ja perusta ihan kirkkolainkin mukaan, eli Raamattu, niin silloin on
on tuota aktiiviseurakuntalaisella täysi oikeus myös sitten kyseenalaistaa. Päivi-Maria Räsänen, 61 vuotta. Nyt mennään vähän tähän lopussa niin vielä maallisempiin asioihin. Niin tulevaisuus, onko vielä jotain, mitä haluaisit saavuttaa? Esimerkiksi politiikassa. Mä en ole koskaan oikeastaan ajatellut tai lähtenyt siitä, että olisin asettanut jotain semmoisia niin kuin erityisiä tavoitteita, että mä haluan olla edelleen vaikuttamassa ihan niiden niin kuin arvojen pohjalta, joiden pohjalta aikanaan lähdin politiikkaan, eli taistella kristillisten arvojen tämän kestävän perustan puolesta tässä yhteiskunnassa, että onpa se sitten se asema tai tehtävä mikä tahansa. Et mä oon erittäin motivoitunut tällä hetkellä tähän kansanedustajan työhön ja toivon, että voisin niin kuin edelleenkin jatkaa kansanedustajana. Se on tosi upea, hieno niin kuin tehtävä suomalaisessa yhteiskunnassa ja demokratiassa, ja itse arvostan niin kuin ihan tätä kansanedustajan työtä tosi, tosi paljon, ja koen kyllä kiitollisuutta siitä, että olen näinkin pitkään saanut tätä tehtävää hoitaa. Ja olen kyllä kiitollinen siitäkin ajasta, kun sain toimia ministerinä, että se oli erittäin, erittäin upea ja opettavaa aikaa. Mutta sitten elämässähän on paljon muutakin. Mä iloitsen siitä, että saan olla myös isoäiti. Mulla on tällä hetkellä 7 lapsenlasta ja se on aivan niin kuin valtava suuri ilo elämässä. Ajattelin omaksi viimeiseksi kysymyksekseni päättää tämän nyt tällaiseen, mikä yleensä lausutaan niin kuin toteamuksena, mutta olkoon se nyt tällä kertaa ihan kysymysmuotona. Mihin tämä maailma on menossa? No mä uskon, että tämä maailma on viime kädessä niin kuin Jumalan kädessä. Varmasti sille tulee lopulta käymään aivan niin kuin Raamatussa kerrotaan, näin mä uskon. Mutta mä luotan siihen, että meillä on hyvä ja rakastava Jumala, jolla on hyvä suunnitelma. Haluatko aloittaa vai aloitanko minä? En tuota kysymystä aikaisemmin ajatellutkaan, mutta nyt ainakin selvisi se, että kuka on Päivi Räsäsen niin kuin suosikkihahmo, jos näin leikkisesti voi sanoa Raamatusta, eli Saul, eli Paavali. Kyllä, siinä muutakin kaiken näköistä nippelinappelitietoa selvisi ja vähän näitä isompiakin kuvioita. Sinänsä kyllä, niin kuin tuossa alussakin vähän puhuttiin, niin En kovinkaan monessa asiassa ole samaa mieltä hänen kanssaan välttämättä ainakaan tällaisissa isoissa poliittisissa kysymyksissä, mutta silti pakko niin kuin jollain tavalla arvostaa sitä, että totta kai mielipiteitä pitää tänäkin päivänä olla ja se on hyvä, jos niitä vielä joku uskaltaa tuoda esille. Joo, toi on just näin, että nykyään tämä on vähän tällaista, että pelätään tai arkaillaan sanoa asioita, mitä ajattelee just tämän takia, että on helppo sitten niin kuin leimautua joksikin ja mutkat vedetään suoriksi somessa ja sitten lynkataan, niin nämä on tällaisia hyvin tällaisia varovaisesti pitää niin kuin näihin suhtautua, että toivottavasti me kuulijoistakin nyt, jotka tämän kuunteli, niin ajattelee, että me tässä ei oteta kantaa suuntaan eikä toisensa, paitsi Päivi Räsäsen sananvapauden puolesta sinänsä, niin kuin kaikkien muidenkin. Olihan tuossa vähän koomisiakin piirteitä, kun mietit, että 4 tuntia olet poliisikuulusteluissa, että kerro, mitä synti tarkoittaa, ja niin kuin, että joo, en tiedä siis, niin kuin ketään en halua loukkaa tässä, ärsyttää, että pitää erikseen edes mainita, koska Jean Mansin rakastaa kaikkia, ja halutaan vaan jakaa hyvää feelistä, mutta siis kuitenkin, että onhan toi niin kuin jollain tavalla mennyt sitten niin kuin toista laidasta aika reippaasti yli. Jean Mansini sanoo, niin kuin Päivi Räsänenkin mainitsi lukeneensa Maon punaisen kirjan sieltä käsittääkseni. En ole siis itse teosta ikinä lukenut, vaikka on kommunistisen manifestin joskus nuoruusvuosina niin selailun läpi, mutta Maon punaisesta kirjasta käsittääkseni löytyy lausahdus: antaa kaikkien kukkien kukkia.
se ei kenties siinä maon Kiinassa oikein toteutunut ehkä sillä ainakaan sillä tavalla, miten me nyt haluamme tämän viestin kertoa, mutta Jean Mancini uskoo siihen, että antaa kaikkien kukkien kukkia ja palataan 2 viikon päästä jälleen asiaan.